No, tervepä terve kaikki katsojat, jos teet ikinä sinne tuleekaan. Niin täällä Controlissa niin olisi nyt ilmoitusasiaa. Että me nyt tässä oltais luomassa uutta kanavaa. Niinku suurimmaksi osaksi me pelaillaan tietokoneella, kännyköillä, Pleikka 4:lla. 3:llakin joskus, ehkä. Harvoin. Niin, harvemmin. Mm. Mutta ekana me niinku täällä niinku tietokoneella, koska ei oo Elgaattoa vielä hommattu, niin me ajetaan hommata se nyt tässä, no ennen joulua, että siinä menee niinku semmoinen puolisen vuotta vähän yli. Niin ei tässä sit oikein muuta oo, vai onko? No, onko? Niin ja sitten jos silleen, sit meidät löytää jonkin ajan päästä Facebookista, Instagramista, Twitteristä ja Steamista. Juu, niin se kai on. Ja meidän nimi niissäkin on sama mikä kanavalla on. Niin, joten jos te haluatte ja Pleikka-käyttäjän nimi, ja kertokaa jotakin kiinnostavia pelejä, mitä te pelaatte. Laittakaa ne tonne kommentteihin alas, niin me luetaan niitä. Ja saatetaan ehkä joskus pelata niitä pelejä. Niin. Me vastaillaan suurin osa kysymyksiä, jos niitä tulee. Ja tykätkää tästä videosta, jos te tykkäätte. Ja jos ette tykkää, niin dislike, mutta älkää alkako siihen, että alatte haukkumaan meitä, koska me otetaan se ihan omaa arvoonsa täällä. Niin. Ei me niihin aleta puuttumaan, ei me aleta niille tekemään mitään, mut ei me siitä itkemään kyllä aleta, että jos työ siitä ei se ole kivaa, jos alkaa niinku toisia, jos teitä alkaa ärsyttämään näiden videoiden katsominen, että tekis mieli kiusata, niin älkää kiusatko, vaan älkää kattoko videota, jos ne tekee sellaisen tunteen. Niin. Ja siihen ei kannata ryhtyä, että alatte niinku subscribaatte meidät ja sitten ja siis no siis voi vittu, tarkoita sitä, että älkää tilatko meitä sen takia, että dislikaatte kaikki videot, koska no senkin me otetaan omaa arvonsa. Ja sitten ei me voida sille mitään, jos työ alatte siihen. Niin. Periaatteessa on meille ihan sama, mutta omaksi iloksi työ sitä varmaan teette. Niin. Luultavasti. Joo, niin ei tässä oikein muuta, että tykätkää tästä videosta. Jos tykkäätte, jos oikein paljon tykkäätte, voitte... Niin tietysti tilatkaa. Niin, tilatkaa tää kanava. Jos oikein paljon tykkäätte, niin voitte lisätä suosikkeikin. Niin. Moikka!